Joo, no hei, minä olen Mikael Niemi Pajalasta, Ruotsin puolelta, pohjoisesta Ruotsissa. Tämä on minun uuden kirja. Olen kirjailija, minä olen kirjoittanut populaarimusiikkia vittulla ja enkeltä. Ja tämän kirjan nimi on Veden, viemää. It's a thrilling book. It's maybe scaring. You don't like every character. But some people are heroes. Others are villains in this book, and I had a lot of fun, actually, honestly, to write it. It was fun and it was exciting, and I hope you will like it.